tervetuloa taas tänne tekemällä tehtyä Neule-kanavalle. Mä oon tosiaan Iiris ja nyt on hurahtanut melko kauan siitä, kun on viimeksi kuvannut. Olisikohan se ollut enemmänkin syysloman tienoota silloin. Ja nyt ollaan tiukasti joulussa. Ja ihan todella kirjaimellisesti joulussa. Mä kuvailen nyt ainakin jouluaattona. Puoliso on töissä tämän päivän, niin meillä on vähän tämmönen hiljaisempi jouluaatto. Ei ole niin semmoista parisuhdeaikaa niin sanotusti. Mutta mä nyt yksikseni täällä kotona ja mietin, että joku kiva juttu pitäisi saada. Että mä en ihan vaan makaa tossa sohvalla ja tuijota jotain joululeffoja. No en kyllä varmaan kattoisi niitä siltikään. Mutta jotenkin, että en ihan vaan öllöstele. Sitäkin kyllä aion tehdä, mutta nyt jos jonkun kivan jutun saisi tehtyä. Joulusiivoukset on tehty ja jouluruuat on tehty ja nautittiin semmonen pieni joulubrunssi tuossa ennen töihin lähtöä sitten. Ja nyt mä oon kerännyt jo kertaalleen syödä sen jälkeenkin, että kyllä tässä niinku jouluähky on jonkinmoinen. Mutta tosiaan hetki on vierähtänyt edellisestä videosta. En luovuttanut, vaan oon itse asiassa kuvannut 2 kertaa tässä välissä jo jonkun videon, mutta sitten aina on kulunut vähän liikaa aikaa taas siitä, että olisin saanut sen editoitua, niin sitten ajattelin, että no, kuvaanpa nyt tässä sitten ihan kokonaan uuden taas. Ja eihän se haittaa. Kyllä näitä videoita voi tehdä ihan huvikseenkin. Pitää vähän asetella paikalleen tavaroita. Mä kuvaan työhuoneeni nurkassa. Tuossa on peili vieressä, mikä on itse asiassa yllättävän hyvä vaihtoehto. Sitä voi aina välillä vilkasta, että onko vielä naama kunnossa. Ja tää ukkini tuoli on vähän evakossa tässä. Me laitetaan aina joulukuusi tuohon olohuoneeseen sille paikalle, missä tämä tuoli yleensä on, niin nyt tää on täällä vähän evakossa ja tavarat on työnnetty vähän tänne silleen jemmaa, että pysyvät pois tieltä. Rukkia kyllä ajattelin käyttää tässä jouluna, mutta pitää varmaan sitten tällä työhuoneen puolella käytellä sitä. Mutta otetaanko tähän väliin vaikkapa, mitä mulla on päällä? Mulla on mun lempipaita päällä. Tää on ehdottomasti yksi mun suosikkeja kaikista, mitä mä oon ikinä tehnyt. Tää on Caitlin Hunterin eli Boyland Knitworksin malli koivua. Ja tää on tehty kokonaan tosta M-jakin tai mjak, vai mä en vieläkään oikein tiedä mitä se lausutaan. Heidän tosta jakkilangasta. Ja tää on aivan ihana. Siis tää lanka on ensinnäkin aivan huikea. Ihan koska vaan tekisin tästä ihan mitä vaan. Ja onko mulla tällä hetkellä mitään tästä muuta? Täytyyhän mulla jotain olla. On mulla yksi villamekko, mihin taisin tehdä tällä langalla sitten kuvioita. Nyt en muista. Mä sitä nimittäin tilasin lisää jotain varten. Pakkohan mulla olla sitten jotain. No, joka tapauksessa tää on ehkä mun lempparilanka ikinä. Tää on tämmönen sinappi kai tää sävy nimeltään. Mä nyt tiedä, onko se niin sinappinen, mutta se on sen nimi. Ja mä ostin nää aikoinaan Jyväskylän Neulefestareilta nämä langat silloin, kun Mjak oli siellä myymässä. Ja se oli kallis ostos, mutta täytyy sanoa, että nyt oli kyllä niinku paras sijoitus. Että on varmaan kallein yksittäinen paita, minkä olen tehnyt, mutta ehdottomasti myös sen arvoinen. Siitä on tosiaan 6 vuotta aikaa varmaan. Se on ollut ennen huonoja aikoja, koska silloin oli vielä ulkomaisia myyjiä niin paljon Neulefestareilla. Niin just joku 19, 18, joku tämmönen. Ja siis aivan uskomattoman hyvänä tää on pysynyt. Tähän ei nyt päänyt paljon ollenkaan tää jakkilanka. Tää on älyttömän lämmin ja tää on ihan älyttömän mukava. Tää malli on ihana. Ehkä Inase on sellainen
suurehko, mutta sitten taas se on enemmänkin niinku se luukki. Ehkä tekisin 1 pykälän pienemmän nyt, jos tekisin tän, mutta toisaalta tää on niin älyttömän ihana, että mä oon siis käyttänyt tätä ihan todella paljon ja monesti on sellainen, että pitäisi saada nyt vaan jotain päälle, niin tämä on se. Näin talvella ainakin. Se mulla on päällä nyt. No sitten pikkasen ehkä valmistuneita, ennen kuin mennään semmoisiin keskeneräisiin. Ja sitten myöskin tuleviin. Valmistuneista, tähän mä nyt näyttäisin. Mä näytän vaikka nämä sukat. Mä paketoin kaikki mun sukat tämmöiseen nyttyyn. Eli pistetään sukat laitetaan näin vastakkain, tälleen. Sitten taitetaan tolleen ja sitten vetästään toisella sääriosalla koko homma pakettiin. Joo, tiedän, venyy nämä reunat, mutta sen takia aina vähän katsotaan, että kumpi on milloinkakin venyneempi. Ja sen mukaan laitetaan sitten toi päällimmäinen. Ja ei mua haittaa, mulla on aika paksut pohkeet, niin saakin vähän venyä. Nämä on ne sukat, mitä mä oon tehnyt. Mä en muista, onko mä esitellyt näitä nyt valmiina. Ehkä olen, ehkä en. Mutta näytänpähän nyt, että varmasti on. Tää on sitä Säijen Merino Woolin sukkaa. Merinokkaa, jotain semmoista laitan näkyviin. Ja sitten tää on arvettaa. Tää rantu on netistä joku ilmaispitsikaavio, minkä nappasin. Ja tuli hirmu kiva. Älyttömän kiva. Tykkään tosi paljon. Käy tosi hyvin tää ruskea tähän säikeen lankaan. Ja olen käyttänyt näitä ihan tosi paljon. Varmaan silloin kun nämä valmistui, niin pidin varmaan 2 viikkoa putkeen koko ajan jalassa. Ja kyllä näkee, että on myös kävelty työpaikalla ilman kenkiä. Että on sen näköiset. Nämä on siis pesty jo kertaalleen. Mä pesen ihan pesukoneessa aina ison satsiin ja silloin sinne menee kaikki. Mä pesen kyllä aika lailla kaikki villasukat, mitkä mä vaan teen, niin koneessa. Ei ole vielä tullut vastaan semmosia, mitkä olisi mennyt ihan täysin pilalle. Vaikka kyllä siellä täytyy olla sellaisia, jotka ei ole superwashia. Mutta käsinpesulla ja sillä tavalla niin kuin mun kone pesee hyvin sillä käsinpesulla. Ja sitten jos jännittää, niin mä oon laittanut sinne jotain paitoja tai muuta vähän niin kuin pehmentämään sitä kyytiä. Mutta kun siellä on 2 kiloa villasukkia, niin ne pysyy aika hyvänä. Kyllä sillä. Niin, nämä on nämä sukat, mitkä on tässä syksyllä valmistunut. Tuli tosi kivat. Mulla on nyt semmoinen pakkomielle saada näitä mun kaikkia maailman sukkalankoja pois täältä. Että mulla on hirveä sukatusolo. Kauheasti tekee mieli tehdä sukkia. No sitten toinen valmistunut. Tätä mä en ole ainakaan näyttänyt, koska tää kerkesi valmiiksi asti 0–100 tuossa jaksojen välissä. Täällä jotain nöyhtää. Kissan karvojakin varmaan on, kun kissat kerkesi pötköttää tässä päällä. Lento. Jonna Hietalan lento. Musta, niin näkyy varmaan ihan sairaan hyvin. Keltaisena täällä paistaa mun niskalappu. Mä laitan niskamuistutuksen, että missä se on se niska, niin mun ei tarvitse etsiä sitä pimeässäkään, kun mä löydän sen ihan käsikopelollakin. Tätäkin on jo pidetty aika paljon. Pääntie venyy kivasti tuossa käytössä, että se oli paljon kaulan myötäisempi valmistuessaan, mutta nyt on venähtänyt kivasti. Niin kuin kuuluukin tähän malliin. Tää on mun toka lento vasta. Mulla on semmonen vihreä alpakkalento entuudestaan, jonka tein silloin 2 vuotta sitten. Aivastuttaa. Joo. Niin se on ollut tosi paljon käytössä. Se on mun semmonen rötväysneule. Eli jos tarvii vaikka tuonne puutarhahommiin talvella jonkun paidan toppatakin alle, niin
vaikka paksun takin alle, niin se on semmonen. Ja sit monesti ihan muuten vaan pidän sitä niin kuin kotipaitana, että harvoin sitä tulee niin kuin töihin laitettua tai silloin kun lähtee johonkin muualle kuin Prismaan. Mutta tässä lennossa on pikkasen muokattu nämä hihat. Halusin tehdä semmoset pitkät hihat, jotka tulee niin kuin ihan tänne asti. Ja siitä muistin, että multa on yksi valmistunut työ nyt unohtunut tosta. No mä käyn hakemassa sen kohta. Nämä tulee ihan siis tosiaan tänne niin kuin sormiin asti melkein nämä hihat. Ja tässä on pitkä pätkä ton verran resoria. Ihan sillä, että mä saan taiteltua sen sitten siitä silloin pump kivasti. Että tulee nämä tämmöiset mun 3/4 hihat. Tai sitten kylmemmillä säillä saa tosiaan ihan loppuun asti. Mun talvitakissa on vähän lyhkäiset hihat. Tai mä käärin ne vähän lyhkäisiksi. Niin sieltä mennään muuten viimapuskea sisään. Niin tää on sitä varten. Tämmönen. Ja tää on vähän nyppääntynyt jo tää lanka. Lanka on siis tämmönen Dansk Pelsuld. Pitäisi lausua varmaan jotenkin silleen, ettei kuulu kirjaimet ollenkaan, koska tanska. Mutta Snurrasta ostin pari vuotta sitten, kun mä kävin aika paljon Helsingissä sivukeikkabisneksissä, niin sit aina pysähdyin Snurrassa. Vähän turhankin helposti ehkä. Ja sit sieltä löytyi sellaisia lankoja, mitä ei saa täältä. Oikeastaan se olisi mun tavoite aina, että osta sellaista, mitä sä et voi ostaa kotoa. Ja mun on ihan turha lähteä Snurrasta ostamaan jotain tukuvuulia, kun mä voin Vartissa käydä ostamassa sitä tosta paikallisesta. Ihan niinku alkulähteiltä, niin sanotusti. Niin turhaan mä kannan sitä Helsingistä asti. Niin sit mä ostin sieltä aina semmosia, mitä ei saa täältä. Tai välttämättä ollenkaan mistään muualtakaan. Mutta tää on aika tikkunen tää lanka. Mulla on tästä jo toinen villatakki, jota mä käytän kanssa ihan älyttömän paljon. Se on Ronja Hakalehdon nuppuohjeella tehty. Ja siitä tiedän, että tää lanka kyllä pehmenee tosi paljon käytössä. Ja on tää nyt jo pehmentynyt siitä, mitä tää oli alun perin. Et mä oon kastellut tän, muistaakseni. Joo, kastelin. Niin se siinä vähän pehmeni ja nyt käytössä on niinku huomattavasti pehmennyt. Onhan tää tikkunen. Tää on semmonen rouhea. Mut mua saa haittaa. Tulee semmonen olo, että on elossa, kun käyttää tikkusta vaatetta. Ehkä. Sitten mulla on yksi valmistunut, tää on oikeastaan 2 valmistunutta, joita mulla ei ole tässä enää, koska ne menivät joululahjaksi ja tänään on jouluaatto. Niin joululahjat on jo jaettu muutama päivä sitten tuossa vanhemmilleni, kun he kävivät täällä joulun alusasioilla. Niin heille tein semmoset töppöset. Mä laitan tähän jonkun linkin. Ravelrystä löysin semmosen kivan ohjeen. Muokkasin pikkusen, eli niissä ei alun perin ole ollenkaan vartta, mutta koska vanhempani palelevat nilkoistaan, niin sitten tein heille siihen varret myöskin. Et ne on vähän niinku semmoset tossut villasukat. Semmoset. Jännittää, että miten ne istuu, koska ne on... tein tosi napakat. Kun on aina oikein neulosta, niin se on vähän siinä ja siinä, että venähtääkö ne ihan liikaa. Ja kyllä venytin niitä märkänä aika paljon. Saa nää. Tää on vähän tämmöstä aina kun tekee ihmisille, jotka ei ole sun niin lähellä silleen päivittäin tai jatkuvasti. Mutta mulla on tapana, että mä teen joululahjaksi aina vaan heille omia neuleita. Että mä oon huono tekemään muutenkaan muille. Ja he aina pyytää. He on hirveän onnellisia, kun he saa niitä sukkia, kun ei ole muita tekijöitä heille enää. Niin. Mä sitten teen heille aina joka vuosi sukat. Viime vuonna tein kaulurit. Ne oli tosi kivat. Kun tuli ihan pyyntö, että voisiko saada kaulurit. Ja mä totta kai. Ja. Ne on varaston aarteista tehty, eli rupesin laskemaan, että kuinka monta vuotta ikää niillä langoilla on. Toinen taitaa olla ihan jopa tältä vuosikymmeneltä. Mutta se oli sininen.
Niin mä ihmettelin taas, että miksi mä oon oikein ostanut sen. No olihan se kaunis, mutta en tiedä silti. Ja toinen on violetti. Tai semmonen purppuran punainen, jossa on se aloe vera käsittely, eli se on steppiä, steppi 4. Niin laskin, että sillä taitaa olla ikää 10 vuotta. Et se on ostettu silloin, kun olin muutaman vuoden ajan lankakaupan tätinä täällä toisessa paikallisessa, jota ei enää ole. Niin olin siellä lauantai-apulaisena ja graduaikaan sitten vähän enemmänkin. Niin sieltä tuli ostettua tosi paljon kaikenlaista. Ja sitten niitä on myös jäänyt aika paljon. Mutta nyt on tosi kiva siinä, että aina jos tarvii perussukkalankaa, niin sitä kyllä löytyy. Mutta onkohan mulla Keski-Suomen kattavimmat valikoimat Maijaa ja Jannea varmaan tuolla varastoissa. Koska niitä tuli hamstrattua, kun aina mietti kaikkea. Tämä voisi olla hauska projekti ja sitten se ei oikein koskaan realisoitu. Mutta semmoittiis projektilankoja sieltä löytyy. Mutta niistä on kiva sitten tehdä, kun tarvii äkkiä. Apua pitää joululahjat tehdä. Ja äitini on Nirsonista sukkalangoista, niin sekin auttaa vähän tässä. Noin, sitten muistin tosiaan, että yksi pitkäaikainen projekti oli valmistunut, niin piti käydä se hakemassa äkkiä tuolta takin taskusta. Eli tällaiset, näytän nyt antaa toisen. Tällaiset pitkät kämmekkäät. Mä tein joskus 2-3 vuotta sitten tämmöiset lyhyemmät, olisiko ne ollut jotain tommittaset. Hienoa vähän kutistunutkin. Ja ne oli ihan älyttömän kätevät ja kivat. Aloitin heti uudet, kun ajattelin, että ne oli vähän semmoiset lyhyemmät tarkoituksella ja halusin vähän pidemmät, niin aloitin heti sitten tekee uudet. Tekovaihe kesti, koska tää on Isagerin Alpakka 1. Niin alpakkaa ja ihan leisvahvusta, että tosi ohkasta ja tuskasta sen myöten. Mutta sitten tänä syksynä mä päätin, että nyt mä teen nää loppuun ihan oikeasti, että ne vanhat alkoi olla jo aika rikki. Ne on rispaantunut täältä tietenkin kämmenosista ja tuosta peukalosta. Niin ne alkoi olla aika rikki, niin mä sitten, että pakko mun on tehdä nyt ne uudet. Ja paukuttelin loppuun bussissa istuessa tuossa syksyn aikana. Et se oli aika kiva semmonen bussirituaali. Ja nämä on älyttömän hyvät, lämpimät, ihanat, mahtavat. Peukalo on onnistunut paremmin tähän uuteen versioon. Ja tein näistä tämmöiset, että vähän vielä hinaa peukaloakin ylemmäs, niin nämä peittää tosi hyvin kättä. Niin ton lentopaidan kanssa näitä ei oikein voi käyttää hirveästi ainakaan tämmöisenään, mutta sitten kaikkien tämmöisten, niin kuin tääkin paita, näin, niin tämähän on ihan tosi hyvä. Että nahkahanskat menee silleen vähän naftisti tähän päälle. Mulla on siis ajaessa aina nahkahanskat, mutta sitten nämä on nimenomaan suunniteltu siihen, että ne voi olla joko noin tai sitten ne voi vaan olla tässä. Niin tohon se nahkahanska meneekin sitten kivasti. Mutta nämä on tosi simppelit, 2 kerrallaan neulottu. Vähän jossain täällä kohtaa suurin piirtein yritin kavennella, mutta en ihan hirveän onnekkaasti. Mutta ei se haittaa. Ei nämä nyt ole niin. Näitä ei ole tarkoitus olla silleen superkauniit, näitä on tarkoitus olla käytännölliset. Mutta mustaa alpakkaa niin on hyvät. Menee kaiken kanssa ja on lämpimät. Täällä on tosiaan vähän pidempi resori täällä sormiosassa, että se pysyy naftina, koska niissä edellisissä oli lyhyt resori, niin se ei pysynyt ihan hirveän tiukkana. Niin se oli vähän se ongelma niissä. Jaha, tuleeko meille seuralainen? Tyksä. Joo, no niin. Hyvä. Tää on nyt ihan tosi helppoa, kun tässä on tämmönen seuralainen. Sitten mä näytän yhden tämmösen valmiin kautta keskeneräisen. Koska siis kyseessä on kehruuhomma. Mulla oli se rukkimylly vuorostani tuossa silloin joskus.
pari kuukautta sitten. Ja tein silloin tämmöstä vihertävää karstalevyä. Tässä on siis niitä mun värjättyjä vihreitä ja sitten ihan tätä valkoista samaa pohjaa, mihin tää vihreäkin on värjätty. Ja mä halusin saada siis ne ylipäätään nyt niinku käyttökuntoon tämmöiseksi karstalevyksi. Niin tein sitten tämmösiä vihreitä, olisiko tätä 6 yhteensä. Se on nyt ensimmäisestä jo tämmönen viimeinen 3. menossa. Ja tästä olisi tulossa jotain. Vähän paksumpana kehrään kuin yleensä, eli tulee semmoista, no mä sanoisin, että sitten varmaan tulee semmoista DK-vahvusta lopulta, mutta vähän vaihtelee se paksuus varmaan. Ja en tiedä mitä vielä teen, mutta mä tää vihreän ja valkoisen vaihtelu on kiehtonut niin hirveän paljon, että mä haluan jotain tämmöstä tehdä. Niin tätä nyt ajattelin sitten myöskin tässä lomalla posotella tehdä. Katsotaan miten menee. Mutta tosiaan ajoin vaan myllystä läpi. Ja ei haittaa, vaikka täällä on toinen puoli valkoinen kokonaan, että siitä tulee niin vihreätä kuin tulee, että sitä on vähän semmosena kivoina häivähdyksinä siellä. No sitten vielä mulla on yksi keskeneräinen tässä. Mä oon nyt jotenkin ollut tosi laiska. Mä näitä joululahjoja tein niin hartaudella, että mä en oikein osannut mitään muuta tehtyä. Mut sitten mä taas tongin noita mun varastoja ja mietin, että mitähän mä sieltä oikein tekisin nyt pois. Ihan, mulla on jotenkin semmonen tarve vaan niin saada niitä vähän semmäksi. Tai jotenkin käytettyä. Niin sitten rupesin tekemään tämmöstä, mitä olin miettinytkin jo tovi aikaa. Onko tulossa uudestaan? Et tule. Lasse, älä tule. Joo, tuhoa vaan sitä tuolia, mutta älä tule tänne. Tässä on aloitettuna taas uusi Jessie Madein Mini Mock Neck Tank. Ja tässä on nyt lankana Holstin Noble, eli vanha semmonen cashmere-lanka. Ja mulla oli siis sitä yhdessä projektissa, missä mulla oli sitä mohairin kanssa, Isagerin mohairin kanssa, ja mä yritän nyt purkaa sen, ja että mä saan ne langat käyttöön, kun mä sen mohairistakin haluaisin jotain muuta tehdä. Ja sitten tätä Noble on sen verran, että tästä saa ainakin yhden tällaisen, ehkä jopa enemmän. Ja tässä on siis sen Noblen kanssa sitten tätä Isagerin Alpakka 1. Siis rakastan Isageria, mun mielestä tää on niinku toiseksi ihanin lanka ehkä ikinä. Miksi mä sanon toiseksi ihanin? Mä en oikein tiedä mikä se kaikkein ihanin sitten edes olisi. Mut kaikki voi olla aina toiseksi ihaninta, niin sitten ei minkään tarvii olla se kaikkein ihanin. Jaha, siellä seuraava kissa heräsi todellisuuteen, että täällä tehdään jotain jännää. Niin tää on tosiaan tätä Alpakka 1. Niin näistä tulee yhdessä semmonen ehkä aika ronski fingering. Mutta että mä ajattelin, että mä haluan tämmösen pehmosen, kivan, lämpimän topin. Ehkä enemmän käytettäväksi muiden paitojen niinku kanssa. Että niinku pitkähihaisen päällä esimerkiksi lämmikkeen. Mutta nää on nää mini mockneckit aika kivoja. Aika kivoja silleen, niin mä tykkään tehdä näitä. Ja tätä mä oon posotellut silleen, että nyt alkaa selkäosa olla kohta taputeltu silleen, että pitää vaihtaa tohon etuosaan. Ja tähän mä saan kulumaan, tää on niinku perusvaate, mihin mä saan kulumaan tämmösiä lankoja, mistä mä oikein keksin, että mitä muuta mä tekisin. Että aina on joko liian vähän sitä tai sitten jotenkin, kun en mä halua väkipakolla tehdä mitään jotain vain siksi, että. Ja ne toppeja mä haluun, niin mä saan näihin käytettyä näitä. Jotenkin mä haluan tosiaan näitä mun lankavarastoja vähän pienentää. Tässä taustalla siis näkyy niitä osin. Täällä on kyllä tämmöisiä kuin kynät, paperit, askartelu, mutta sitten esimerkiksi kaikki nämä värilliset laatikot on lankaa. Ja tosiaan aika vuosikertakamaa. Niin se, että mä haluan saada niitä pois. Ja tää on nyt osittain sitä, että mä näitä vanhoja projekteja puraan ja käytän uudelleen ne langat. Ja yritän saada sit valmiiksi niitä, mitkä mä vielä edelleen haluan käyttää.
Että tossa esimerkiksi nyt yksi tommonen Holstein Tidesista aloitettu kesähuitula tuijottelee tuolta. Sitä on käytetty kyllä niin kuin ulkomaillakin asti ja se ei vieläkään ole valmis. Toivottavasti se ohje löytyy vielä jostain. En tiedä. Mutta osittain tää nyt tämmönen en mä tiedä, varaston purkutalkoo liittyy myös siihen, että nyt mulla on niinku hyvä syy käyttää niitä ja tehdä noita pois. Eli tavallaan niinku, jokin kohde myöskin. En nyt on tehnyt itselleni, mutta jossain vaiheessa pitää ruveta miettimään, että mitä sitä tekisi sitten noille lastenvaatteille. Että syksyllä tosiaan nyt venähti tää kuvaustauko aika pitkäksi sen takia, että olin suurin piirtein sieltä lokakuusta, sieltä syysloman tienoilta nyt tähän joulukuun loman alkuun asti, oikeastaan sen pätkän, niin uskomattoman väsynyt vaan koko ajan, että en ole todellakaan jaksanut sitä editointihommaa ruveta tekemään, että tää kuvaaminen vielä aina menisi. Mutta kun pitäisi tehdä se editti, lisätä nämä laatikot, ja kun en sen kun on aloittanut, niin se sitten on se juttu. Et mä haluun, musta on kivempi näyttää ne tuossa, kuin sitten yrittää muistaa kaikki etukäteen. Mä tykkään kaikesta tämmöisestä. Mä tykkään sitä editistä, mutta se on vaan, se vie aikaa. Niin, mutta tosiaan olin siis tolkuttoman väsynyt sen takia, että on tosiaan nyt tässä pieniin päin. Meille syntyy tosiaan keväällä ensimmäinen vauva. Ja se on sitten johtanut semmoiseen täyteen niin kuin univajeeseen. Nyt syyskuun alun jälkeen en ole käytännössä täyttä yötä nukkunut. Niin vähän on nyt pitänyt priorisoida asioita. Mutta kiva päästä tekemään sitten noista kaikista vanhoista langoista niitä talvivaatteita sinne ensi talvelle. Ja nyt on niinku massaa alkanut kertyä tähän mahalle aika paljon, että kyllä tässä niinku joulupalloksi alkaa muuttua ihan aika helpostikin. Ja vähän tässä on saanut miettiä, että mitä sitä oikein käyttää, mitä vaatteita pitää päällä. Niin, tässä on joutunut miettimään vähän, että mitä käyttää, minkälaisia vaatteita pitää päällä ja näin. Että mulla on sinänsä hyvä tuuri, että käytän niin paljon just semmosia väljiä, mekkoja ja neuleita ja tämmöstä, että ei salaisuus paljastunut ainakaan sillä. Ja kun on entuudestaan sitten mahaa, niin kukaan ei uskalla kysyäkään. Mutta nyt alkaa olla jo vähän semmoinen olo, että ehkä tää nyt varmaan näkyy jo ihan kaikille, jos on mitään vähänkään tiukempaa päällä. Ja toisaalta ihan rauhassa uskaltaa pitää vähän tiukempia vaatteita. Että jos sitä mahansa näyttämistä on ujostellut aikaisemmin, niin nyt ei kyllä niinku tarvii enää onneksi hirveästi ujostella. Se on sinänsä kiva. Mä harkitsin, että pitäisikö tässä vetää koko loppukevät sitten semmoisissa mahdollisimman ihon myötäisissä mekoissa. Kun kerrankin pystyisi. Vaikka toisaalta sit kaikki semmoiset ihanat huitulat olisi kyllä tosi kivoja. Toisaalta siis en kyllä kerkeä hirveän kesämekkoja käyttää. Paitsi että niihin voi siirtyä aina tietty jo siellä huhtikuulla. Ja varmaan ehkä pitääkin, jos mulla tätä tahtia kasvaa maha, niin mä oon kyllä planeetan kokoinen viimeistään sitten siellä huhtikuussa. Mutta ihana päästä miettimään tämmösiä juttuja. Pitää varmaan ruveta kelailemaan vähän noita kaavoja ja kaikkea sellaista, että kaveri osti mulle jo yhden tommosen ompelukaavan kässämessuilta, kun mä itse sinne päässyt. Alkaa mä kipeänä just silloin. Olin. Tää on ainoa tämmönen lunki haalarihousu. Niin tää näytti semmoselta, että tästä mä voisin tehdä jotkut haalarihoosanit sitten pienellä. Ja näihin menee niin vähän kangasta, että mulla on tossa niinku ihan valtava määrä kaikkea jämäkangasta 20 vuoden ajalta.
niin se, että mä voisin niitä saada käytettyä myös ihan kivasti tähän näihin tarkoituksiin nyt sitten pois. Niin ihan kiva. Jos teillä on vinkata hyviä neuleohjeita vauvoille, kesäohjeita tai sitten talviohjeita, ihan kumpia vaan. Kesäohjeissa mä tarvin juurikin niitä semmosia pieniä kesävaatteita. Mä vähän veikkaan, että me ollaan aika vähissä kamppeissa molemmat koko kesä, jos on yhtään lämpimämpää, koska meillä on sisällä tosi kuuma täällä ylhäällä. Ja sitten semmosia luottotalvivaatteita, talvineuleita vauvoille, niin otamme ohjeita vastaan, tai siis vinkkejä vastaan tosi mielellään, koska ihan vieras skenee mulle, niin kertokaa ihmeessä, jos on sellaisia. Helppoja pukea, helppoja riisua ja kivan näköisiä. Että kaikkea semmoista. Muutama neula on vaan vilttejä. Ja ei nyt vilttejä tarvii ehkä ihan hirveän montaa. Mut muutamia. Niitäkin varmaan pitää tehdä. Mut mulla on niin valtavat määrät kaikkia semmosia lankoja, mitkä sopis just niinku kivasti tämmöisiksi haalarihousuiksi ja semmosiksi. Niin ihan kiva päästä myös käyttää niitä pois. Ja noita kankaanjämiä. Erityisesti jos sulla on hyvä ohje bodeihin, niin laitapa mulle vinkkiä, please. Koska niitä varmaan menee jonnin verran ja olisi kiva tehdä itse. Et mä yritän mahdollisimman paljon saada niinku käytettynä. Nyt kävi jo ihan uskomaton mäihä, että löysin torista käytettynä noin rattaat. Et enää tarvitsee turvakaukalot ja turvaistuimet ja semmoset hommata. Ja niissä kyllä vähän ehkä mietin, että pitäisi hankkia uutena. Mä oon niin hysteerinen ton turvallisuuden suhteen välillä. Mutta rattaat oli uskomaton löytö, koska oli just ne, mitkä mä halusin. Mut vaatteita ajattelin just haalia kaikkia, mitä vaan, ja muuta tavaraa, kaikkea mitä vaan saa käytettynä ja pientä korvausta vastaan tai ilmaiseksi. Ja sitten tehdä myös itse paljon niitä vaatteita ja semmoista. Ja kiva noita kaavoja hankkia, kun sit voi tehdä niillä myöhemmin myöskin vähän isompia kappaleita niistä niinku suosikkivaatteista. Mutta semmoista uusia tuulia. Uusia tuulia tiedossa meidän perheeseen ja katsotaan miten tää podcastaaminen sitten sujuu tai podcastaaminen, videoiden tekeminen sujuu sitten vauvan kanssa, mutta sujuupahan se muiltakin, joilla on pieniä lapsia, niin miksepä multakin. Täytyy vaan toivoa, että jää sitä aikaa sille neulomiselle. Siinä sitten. Hankala tietää, mitä odottaa. Mutta kivaa aikaa. No sitten vieläpä muutama semmonen ajatus noista tulevista. No on tosiaan tämmönen niinku tarvevaate hinku oikein päällä. Eli tarpeeseen niitä lastenvaatteita yritän tässä miettiä. Tarpeeseen myös omia vaatteita yritän miettiä, että mulla koko ajan pyörii päässä justiin se, että miten mä selviäisin tästä miten mä selviäisin tästä raskausajasta vaatteiden osalta. Ihan hirveästi, kun en halua ostaa uusia. Ja aika pitkälle mä selviän niillä, mitä mulla on. Mutta varmaan kevättä kohti pitää tehdä jotain vähän väljempää. Niin mulla on jonkin verran kankaita tuolla kyllä ihan isojakin. Mä en halua hirveän montaa vaatetta tehdä itselleni. Mä luojan, jos haluaa ostaa mitään muuta kuin ehkä tämmöistä niinku perustrikoota. Ja mulla on muutama semmonen malli mielessä. Mulla on yksi semmonen kangas, mitä mä oon miettinyt pitkään, että mä haluan sen käyttää johonkin. Ja nyt ehkä tää on, kun se kangas on niin spessu, niin tää on ehkä tarpeeksi spessu juttu. Mutta sitten mä vähän huolestuttaa se, että jos mä teen sen jotenkin hirveän raskausvaatteeksi, niin sit se jää käyttämättä muuten. Et pitää vähän miettiä, miten mä ratkaisisin sen ongelman sitten. Tai sitten mä vaan ronskisti teen siitä semmosen pikkasen väljemmän mekon, kun
kun se on trikookangas. Ja luotan siihen, että se ponnahtaa takaisin sitten ennen pitkää. Ja sitten jos ei ponnahda, niin sitten keksin jotain. Mutta että vähän pitää silleen kelata, että miten niitä vaatteita saisi käytettyä sitten myös raskauden jälkeen, jos rupeaa tekemään jotain. Jotenkin mä ajattelen niin, että kun mä pystyn tekemään itse, niin mä en viiti myöskään ostaa. Voisimme sitä trikoitakin tehdä itse, mutta se on vähän silleen eri homma. Niin nyt mä oon toistaiseksi selvinnyt vielä 2 raskausleggingseillä ja yritän selviytyä pidemmällekin. Jos vaan kissojen kynnet lakkaisi tekemästä reikiä, niin... No ihan oikeesti siis mulla on näissäkin housuissa, mitkä mulla on jalassa, niin 2 reikää jo ihan sen takia, että kissat tarttuu kynsillään kiinni, kun ne ei halua lähteä päältä pois. Varsinkin toi ruskea sankari, joka tuossa kävi esiintymässä äsken, niin hän kyllä haistoi muuttuneen tilani heti. Ja on ollut niin tuossa mahan päällä kiinni ja sylissä kiinni ihan alusta alkaen, että sitä olisi melkein voinut käyttää raskaustestinä ja sen niin kuin, reaktiota. Ihan siis käsittämätöntä. En voinut kuvitella, miten hyvin se sen haistaa. Mutta tosiaan omien vaatteiden suhteen yritän miettiä tosi tarkkaan, mitä teen. Ja semmoista, että ne ei sitten jäisi käyttämättä. Tai että niitä pitäisi hirveästi muokata sitten heti. Että semmoista oman näköistä. Ja toisaalta kiva, että jää jotain semmoista muistoakin sitten, että hei, tätä mä käytin silloin, kun mä olin raskaana ja näin. Mutta jotain kesähuitulaa ehkä. Jotta sitten niistä on hyötyä myös kesällä. Sitten kun täällä pötköttelee pikkusen kanssa. Mutta siihen tarpeisiin liittyen, niin nyt mulla on semmonen villasukatus, niin kuin sanoin. Niin nyt haluaisin tehdä villasukkia ja nimenomaan käyttöön. Että mä varsin justiin kauheen kasaan mun lempparivillasukkia. Ja nyt mulla on niinku niitä tuolla kyllä. Mut silti nyt menee. Mä käytän joka päivä melkein töissäkin niitä. Mulla on joka päivä villasukat jalassa. Et tosi vähän tulee käytettyä puuvillasukkia. Et sit kevättä kohti vähän enemmän tietenkin. Mutta niinku, aika lailla sinne ainakin toukokuuhun asti mulla on villasukat melkein joka päivä. Niin olisi kiva, että niitä voisi vaihdella vähän enemmän. Mutta siis sukkia. Mulla on tossa nyt vaikka noin 2. Tässä on tällainen. Tää on Tarina-langat. 85% merinavillaa, 15 nailonia, superwash 400 grammaa. Ja tää on siis, Tarinalangat on kirjailija ja proosakuiskaaja Anne Leinosen tämmönen niinku lankahomma. Ostin tänä kesänä Finconista nää. Ne oli Neulefestarien kanssa samaan aikaan oli Fincon, niin menin sunnuntaina sinne ja sieltä tarttu tämmönen. Ja tää on tää väri nimeltään, otas nyt, Kirjasieluinen. Aika osuva, aika täydellinen, ihan mun värit. Ja tää on just semmonen kirjasieluinen. Niin tästä ajattelin tehdä jotkut sukat. Varmaan tulee taas aika perussukat. En tiedä. Näihin kävisi ehkä joku kiva palmikko. Tai kiva yksinkertainen pitsikuvio johonkin sivuun. Sitten voisi tulla aika kivat itse asiassa Heidi Alanderin Siv-sukat. Olikohan ekasta laineesta. Mulla on yhdet, jotka oli ne sukat, joiden myötä päädyin siihen, että mä teen jatkossa kaikki samaan aikaan 2 kerrallaan samalla pyöräpuikolla, koska mä vahingossa tein ne eri paksuisilla puikoilla, niin se toinen on pieni ja toinen on iso. Sen jälkeen totesin, että aina, ikuisesti aina 2 samaan aikaan. Niin näistä tulisi tosi kivat sivit. Täytyypä miettiä. Olisiko se? Mä haaveillut, että mä tekisin uudet. Ne on hienot edelleen kyllä ne, mitkä mulla on, mutta ehkä mä voisin tehdä semmoset, jotka on samankokoiset. Sitten on vielä tämmönen Aaran into.
Ja tää on ihan 75 villaa, 25 nailonia ja 125 metriä. Väri on päivänsäde. Tää on myös hyvin erikoinen väri mulle. Mutta jotenkin tää vaaleanpunainen aina mua välillä kiehtoo oudosti. Ja sitten täällä on tätä kullanväriä, mikä on mulle semmonen harakkaväri. Ja se itse asiassa yksi yö vähän semmosen. Nyt sitä yövalvomista on tullut tehtyä entistä enemmän ja silloin on tullut mietittyä myös näitä vaateasioita aika paljon, että jälleen se vaatteet, joita ajattelen öisin, pätee. Ja nyt on ollut langat, joita ajattelen öisin. Niin sain yöllä siis semmosen ahaa elämyksen, että mähän teen näistä kanssa tommosen niin kuin noi oli noi valmistuneet sukat. Että aika perusmalli, mutta sitten joku pitsi, joka mätsäisi ehkä tähän. Tähän niin sanotusti kullanväriseen, että jotain keltaista pitsiä sinne jonnekin väliin, että joko semmonen samanlainen raita tai sitten joku muu. Ehkä kantapää ja varvasosa mä en välttämättä sellaista halua, mutta se, että jos siellä voisi olla vaikka joku kullanvärinen osuus tai sitten jopa ihan raidallinen. Täytyy miettiä kans, mutta mä en nyt oikein jaksa sellainen liian hienoksi ruveta. Että okei, no mä teen sivit, niin ne oli aika haastavat ne kaapelit silloin, tai palmikot silloin aikoinaan ainakin. Muutama kilometri on tullut neulottua kyllä sen jälkeen, mutta en nyt halua silleen hifistellä, että rupeisin jotain erityistä intarsia tai muuta keksimään tämän kanssa. Vaikka, no, mietitään. Mutta joku tämmönen kaksivärinen systeemi, että mä saisin tuon kullan vielä niin kuin tulemaan pääväriksi tavallaan tähän sitten. Joku sanoisi, että tää olisi varmaan hyvä vauvalanka, mutta minähän en tiedä, että kumpi sieltä on tulossa. Rakenne Ultra on vasta tulossa ja Rakenne Ultraan mennään sillä asenteella, että älkää kertoko. Kirjoita minulle tänne lapulle ja laita se tänne kuoreen ja sitten jos tulee pakottava tarve, niin me voimme yhdessä tämän avata. Mutta minä tykkään tämmöisistä yllätyksistä. Niin en sano, että tuo on kiva vauvalanka. Ehkä eniten siinä hiertää se, että sit jos laittaa lapselle vaaleanpunaista päälle, niin sit se oletus on kaikilla heti, että tyttö. Samoin kuin jos laittaa vaaleansinistä päälle, niin heti oletus on, että poika. Niin ne kaksi väriä on ehkä silleen pannassa. Kaikki muut värit käy. Ihan sama kumpaa sukupuolta on. Tai mitä sukupuolta on. Mutta se, että nämä kaksi väriä ehkä. Plus se sininen, kun mä inhoan sitä. Joo, sit mulla on täällä tämmönen pussukka. Pahoittelen tästä rapinasta. Tämäkin on rakastettu pussukka. Mulla on kaikki langat aina näissä pussukoissa. Mutta sitten kun se vähäksi aikaa unohtuu jonnekin, niin pienet hampaat käyvät ne järsimässä. Toi nuorempi kissa rakastaa siis muovia yli kaiken. Kaikki syödään. Aivan kaikki. Hän syö kaiken. Tai ei se niele, se ei koskaan niele muovia, mutta se järsii. Niin meillä on aivan kaikki muoviset asiat aina ihan järsitty. H&M:n vanhat pussit, niissä oli semmoset kivat muovikahvat. Se oli hänen suurta herkkua. Täällä on mun tämmönen sukkaylläripussukka. Mulla on jämiä paljon. Nimenomaan sukkalangoista. Tässä on esimerkiksi siitä äidilleni, mistä tein äidilleni ne tossusukat tänä vuonna, niin tässä on siitä jämää. 2 tämmöstä. Ja täällä on tää isälle ollut sininen. Tässä on violettia, niin se on varmaan se, mikä mua on tässä kutsunut. Mutta mä näköjään nääkin survasin tänne. Näistähän saa jotkut pikkusukkaset aikaiseksi myöskin. Mut sit täällä on tämmösiä niinku tämmösiä ihanuuksia. Tästä saa esimerkiksi ihan tosi kivasti semmoset skimmerit, joita mä oon jossain jaksossa näyttänyt. Eli semmoset niin kuin varrattomat sandaalisukan tyyppiset. Niitä mä käytän kans silloin, kun on vaikka kevät. Eikä enää tarvii varsisukkia, niin sit käytetään niitä skimmereitä. Niin mä voisin tehdä niitä lisää näistä.
Että täältä löytyy semmoisia, mistä voisi saada semmoisia lyhytvartisia, mutta sitten ihan myöskin niitä skimmereitä. Että tämmöisiä määriä. Tätäkin on, onko tätä 2 tämmöistä vai onkohan tässä molemmat? Joo. Tätä on 2 tämmöistä, niin ihan helposti tulee vaikka useammatkin. Niin tätä pussia mä oon nyt tässä tuijotellut ja miettinyt, että mitä kaikkea mä oikein täältä tekisin. Sitten on semmonen ruskea ja sitten on tämmönen ihana Hedgehog Fibersin sukkalanka tuossa Hunter-värissä, mikä on siis ehdottomasti mun lemppari vihreä sukkalanka. Se on just toi mahtava vihreä. Niin, tai semmonen sinivihreä. Niin ajattelin, että jos mä sen Hunterin sitten sieltä päksäyttäisin myöskin sukkasiksi, skimmereiksi. Siis kiva, että niitä lankoja on nimenomaan sitä parsimista varten. Siihen mä oon näitä käyttänyt paljon täältä. Mutta sitten toisaalta mä voin parsia myös ihan millä tahansa muulla langalla. Et vaikka mustalla. Kun mulla kuluu siis päkiöistä. Päkiöistä ja varpaalta. Päkiöistä ja tuosta varpaalta kaikki, niin ei sillä tavalla tarvii hirveän niin kuin laajoja alueita tai kantapäätä tai semmosia vahvistella sinne, niin mä ajattelin, että niin se ehkä riittää joku muukin lanka sitten. Ja aika hyvin noi on nyt kyllä jo monet noista sukista siis useampaan otteeseen vahvisteltu. Taitaa olla, että toi Hunter, ne sukat, niin niissä on nyt ehkä taas kulumassa jonkin verran. Niin mä ajattelin, että vielä paikkaisin ne kertaalleen ja sitten jos tulee jatkossa vielä jotain, niin sitten teen jollain toisella langalla. Että niissä alkaa olla päkiä-alue kyllä enemmän paikkaa kuin alkuperäistä. Mutta sitten kun mä sen yhden kohdan, mikä siihen nyt on ilmestynyt, niin paikkaan, niin sitten se on varmaan aika lailla siinä. Että sitten ei joko tarvii tai sitten täytyy tehdä jollain muulla vaan. Mutta toi parsiminen oli yllättävän kivaa. Mä tein aika monet. Kävi tosi klassisesti, että loppui aivan viime metreillä tuosta kamerasta muistikortilta tila, kun höpisin niin kauhean paljon ja tuijottelin niin paljon kissoja. Mutta en jaksa ruveta tekemään sitä, että siirtäisin niitä ensin tuosta pois ja sitten, no niin, täältä yksi tulee. Hirveän huono idea oli, että toi ovi auki, tää on nyt mennyt ihan lörinaksi. Ei. Sä oot myös tosi aggressiivinen, että sä et niinku anna ottaa pois. Niin, tämmöstä tää on. Niin, nyt vaihtui kamera, kun otin puhelimen ja kuvakin on nyt kummallinen. Nyt en voi olla tuijottamatta itseäni, pahoittelut siitä. Kiusallista, josta on parempi kuvanlaatu kuin tuolla oikealla kameralla, mutta mä tykkään siitä jotenkin paljon enemmän, miten se asettuu ja kuvaa. Mutta pikaisesti vaihdoin vaan tähän tullakseni sanomaan, että kiitos. Kiitos valtavan paljon tilaajille ja kiitos valtavan paljon kommentoijille ja katsojille ja teille kaikille siellä. Tosi kiva on ollut tehdä näitä videoita ja teen kyllä jatkossakin. Ja ihana kun kommentoitte, vaikka en aina vastaa tai harvoin oikeastaan. Nyt on sattuneesta syystä tosiaan ollut niin uuvahtanut tämä meininki, että en ole jaksanut. Mutta olen lukenut niitä kommentteja ja sieltä poiminut muutamia juttuja, mitkä on ehkä potentiaalisia aiheita tuleville videoille. Ja yritän nyt tässä loman aikana vielä kuvata yhden videon, koska kiinnostaisi. Kun olisi aikaa, niin olisi kiva käyttää sitä tämmöiseenkin puhasteluun. Ja sitten esimerkiksi se ompeleminen. Ompeleminen olisi semmoinen aihe, mistä olisi kiva tehdä vähän semmoinen pidempi, ehkä vlogimaisempi video, missä olisi sitten klippejä sieltä matkan varrelta, kun tekee jotain. Mutta semmoisia ideoita nyt on jatkoon ja tulevaan ja kaikkeen tämmöiseen. Katsotaan, mitä ehdin, mitä jaksan. Vihdoin on nukkunut muutama yö ihan oikeastikin, jopa ehkä hyvin. Niin voi olla, että tässä vielä elämä alkaa hymyillä ihan uudella tavalla. Mutta mä lähden tonne nyt sytyttelemään vähän kynttilöitä ulos palaamaan siksi aikaa, kun olen kotona. Ja
sitten lähden myöhemmin vielä pienen hautalenkin tekemään ennen kuin haen puolison jouluyöksi kotiin nukkumaan töistä. Onneksi hän on töissä vaan tämän päivän, että huomenna saadaan sitten viettää semmonen oikea joulu rauhassa yhdessä. Tämän meidän joulupallon kanssa. Mutta tosi ihanaa joulun aikaa sulla. Jos et vietä joulua, niin vietä silti ihania rauhallisia päiviä tässä. Tai ihan millaisia päiviä haluat. Tää on sitä aikaa, kun saa tehdä elämää ihan luvan kanssa ehkä. Vaikka sulla ei olisi lomia, niin toivottavasti vähän on rauhoittumista ja kivaa. Toivottavasti ehdit tehdä käsitöitä ja nauttia läheisistä, niistä ihmisistä, joista haluat nauttia. Ja kaiken kaikkiaan tässä rauhoittua uuteen vuoteen. Se siintää tuolla viikon päässä. Musta ei tekemään mitään semmoista, mitä tein vuoden aikana videoa, mutta ehkä jonkinlaisen semmoisen uuden vuoden videon voisin tehdä. Jos saisin noita mun aloituksia vaikka tuossa pyöräytettyä jo puikoille, niin vois niitä sitten vaikka näyttää siinä. Tässä on kyllä niin monta päivää vielä lomaa, että ehtis jopa yhdet skimmerit saada valmiiksi. Se olisi kiva. Mutta nyt mä lähden kynttilän sytytykseen ja räppiämään noita aamubrunssin tähteitä jonkinlaiseksi ruuaksi tälle päivälle itselleni. Ja semmoista. Toivottavasti saan tän editoitua lähiaikoina. Tai nyt, heti, että on vielä joulu. Joo, no niin. Eli ihanaa joulun aikaa ja kaikkea muuta sulle. Nähdään taas seuraavalla videolla. Ja moikkaillaan kun tavataan. Moikka!